kuinka lapsilta sais lypsettyä rahaa helposti ja niin vaivattomasti, ettei tarvis nousta edes sängystä. Terveisin suomitubettajat. On nyt tällä hetkellä trending semmonen juttu, kun tiettekö Fortnite. Värki tällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-uutisvideota. Ennen kuin mä kumminkin riisuudun tässä videolla. Tosiaan tässä videossa me käsitellään aihetta, että pro player kuoli Fortnitein takia. Ennen kuin mä kumminkin riisuudun tässä videolla. Tänään kaivetaan tästä kirjaimellistä paskaa. What up, terveys kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Jälleen kerran 2 kuukauden kuolleiden olemisen jälkeen tuntuu erittäin höpöltä tehdä videota ylipäätään. Ja tehdä tämmönen video, jota mä oon 1,5 vuotta ollut silleen, että ei helvetti, mä haluan tehdä tämän videon. Mä haluan tehdä tästä aiheesta just räntin. Ja nyt se tulee vihdoinkin. Ja tää on todella mahtava. Mä oon niinku oikeesti kiksessä tässä, uskokaa. Viiliksissä, että mä saan tehdä jotain vittu, missä mä saan valittaa ihmisille. Mä saan näyttää, kuinka suomitube on rikki. Mä saan niinku esittää teille, kuinka paljon teitä kusetetaan ja vietään linssiä ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja mun pöytä on paskainen, hyi. Suomitubesta noin 40% tai jopa ehkä noin 60% on nykypäivänä vaan Fortnite-sisältöistä materiaalia ollut viimeisen 2 vuotta. Ja onneksi nyt Minecraft on tullut ehkä siihen kylkeen, mutta sekin alkaa nyt olla semmonen sama juttu että kuin Fortnite, mutta Fortnite on vielä pahempi kuin Minecraft. Ihan oikeesti. Fortnite tehdään Suomitubessa niin luokuttoman huonoja kopioituja videoita ulkomailta, että mä oikeesti mietin, että miten kukaan voi oikeesti niinku katsoa näitä ja olla silleen, että nää on hyvää kontenttia, niinku ei jumalauta. Jos nämä tubettajat on NS quality contentteja, ne on tehnyt näin luokuttoman huonoja videoita, otsikointikin on täyttä kusetusta, täyttä clickbaittia, ja sen videon sisältö, se ei oo niinku mistään kotoisin. Fortnite-videot, sä voit laittaa otsikointiin vaan Fortnite, niin jengi menee katsoa sen. Niinku oikeesti miettikää. Siis se juttu, mikä oikeesti niinku Fortnite-videoissa, että saatte, siis mikä siinä on niinku fishy, mikä siinä on ihan vitun outoa, on mun mielestä se, että sä voit laittaa ihan mitä tahansa siihen otsikkoon. Sä voit laittaa vittu Alasti Fortnite ja Fortnite Suomi. Porukathan on totta kai heti, että niinku, et vittu pakko päästä, niinku, siis mä haluan kuulla tän tarinan. Ja laittakaa toi asia mieleen, pelkkä otsikointi on se, että mennään katsoa sen video. Ei sillä ole mitään muuta. Se video on täysin luokuttoman huono, toteutus on niinku täyttä paskaa, ihan kirjaimellisesti. Niin miettikää. Tää video tulee olemaan kirjaimellisesti yksi iso paskaläjä. Me käsitellään pelkkää paskaa. Ensimmäisenä, kenet mä haluan NS käsitellä yksinäisen videona, on Röpönen ja hänen tämmönen aivan mahtava video kuin Alasti Fortnite ja Fortnite Suomi. Miettikää tuota otsikkoa ensinkin. Fortnite ja Alasti. Mä oon varmasti, että sä pelaat sitä todella hyvin, sä otat ihan helvetti tappoja. Ja tää ei oo tehty otsikoiden takia, sä esittelet sen, että sä olet siinä Alasti. Mä niinku toivon. Mä oletan, että sä oot tehnyt sen, koska sä oot niin quality content tekijä, sä tiedät, miten tehdään videoita, niin esittele meille, miten sitä videota tehdään, miten tehdään oikeesti semmonen, että sä todistat olevasi Alasti, etkä vaan sano sitä. Kyllä tämä ei ole clickbaitti, kohta me pelaamme ilman sitä ennen onneksi olkoon Hessulle viime episodin giveaway-voitosta. Voitit pleikkarille 10€ lahjakortin. Koska jengi osallistui aivan älyttömästi viime giveawayhin, tehdään tässä videossa samanlainen. Niin mä haluan tällekin toisellekin 10€ pleikkalahjakortin. Joten kommentoi, jos sun pleikka nimimerkkisi tähän videoon ja sä voit voittaa.
Ei tarvi vieläkään tilata mun kanavaa. Sitä aletaankin ottaa nyt vaatteita pois. Aloitetaan sukista, bokserit ja paita. Siis, joo, mä sain ensimmäinenkin siihen. Sä oot lapsiystävällinen kanava ja sä sanot pelavas alasti. Niin hei oikeesti jengi, käykää nyt sitten laittamassa otsikon perusteella, että hei se on alasti. Laitetaan mainokset pois, ikärajoitukset. Koska siis, sä oot lapsiystävällinen kanava ja sanot pelavas alasti Fortnite, niinku oikeesti. Mä ymmärrän, että ton piti olla ns. Hauska vitsi. Pelataan alasti Fortnite, ns. Alasti. Mutta oikeesti, sä oot lapsiystävällinen kanava. Niinku, et sä voi tehdä niin. Ja toisena on se, että kun sä teet ylipäätään Fortnite-video, niin kaikissa näissä videoissa, mitä me käydään, on. Painakaa tykkäistä, kommentoikaa alas, on giveaway, yms, melkeinpä. Ja mun on että niinku, jos sä oot teillä laatukontenttia vissi nykypäivänä, 2019-2017, laita sun videoihin aina giveaway, niin sä osallistut, saat näyttökertoisia, ja sä saa mitenkään muuten, eli sulla on jotain arvontaa. Sä saat lähteä. Voin muuten sanoa, että on hieman epämukava istua tässä nahkaisella tuolilla. Ilman mitään rihman kiertämää. Oh my god, tää on kyllä ihan sairaan inhottava tuntusta oikeesti istun keinonahka tuolilla. Ilman mitään. Täytyy ottaa tuulesin jopa päälle. Tuuli saa pallit lepattaa tän puvun sisällä. Joo, röpönen, please. Come on bro. Sä oot YouTubettaja ja sä väität otsikon mukaan pelaavasi alasti. Toi sun ns. Alasti pelaaminen on aika helvetin hyvin väitetty. Mäkin voisin sanoa, että mä kuvaan videon alasti. Te ette näe sitä, mutta mä voin laittaa mun otsikkoon, että mä olen alasti täällä. Eihän teidän tarvi nähdä mun ns. Alaosaa millään tasolla, koska hei, se on asia, teidän pitää uskoa mua. Ei jumalauta. Tää on niinku se kontentti, niinku te varmaan ymmärrätte, että niinku ei toi oo totta. Uskokaa mua. Mä veikkaan, että jengi ei kumminkaan usko, että mä oon oikeesti niin kuin full naked tässä, mutta kyllä mä olen. Valitettavasti YouTuben käyttöehdoista johtuen mä en voi oikein teille tässä hirveästi helikopteria lähteä vetämään. Serious? Vai yhdellä näyttökerralla päivässä. Sinäkin. Voit saada Röpöselle ja muille alastomille tubettajille ne vitun housut jalkaan! Hyvä Röpönen, rakas ystäväni, mä sanon sulle, kukaan ei oo pyytänyt sua vetämään helikopteria sun videolla. Ei kukaan ole, että sä veät mitään helvetin helikopteria ja lähet lentämään kohti taivasta. Kaikki vaan haluaa, että sä voit seissä sanoisi takana ja olla silleen, että okei, minä olen alasti tässä videolla, uskokaa minua. Minä nousen tästä pystyyn ja laitan itseni olemaan kameran edessä alasti. Ja jos sanot, että niin ei voi tehdä YouTubessa, niin are you fucking kidding me? Sä voit lyödä sensuurin sun sukupuolielimen kohdalle tai laittaa vaan mustan palkin ja olla silleen, että tämä on hyvin höpöä. Mutta toi sun nykyinen väite tossa videossa on niin vitun laimeesti paskaa, että mä esitän teille oikeesti hyvin tehdyn Fortnite pelataan alasti videon. Line with him finding out, but if he doesn't find out, then it's okay. Oh god. Oh god, the game is getting. Okay, I need to focus on the game and I can't. Yes, of course. Hold on. Oh yeah, game over. Oh my god. Oh my god. Let's go. Ja siis mä tiedän, tää on Raiskammin video ja mä tiedän, että Raiskammin videot ei oo todellakaan mitään YouTuben quality contenttia myöskään, mutta tässä sentään on sensuuri ja siinä esitellään alastonta pakaraa, alastonta rintakehää ja siinä on sentään jotain todenpikäisyyttä. Mä voin jopa sanoa, että toi on alasti tossa videossa, koska siinä on sensuuri ja harvemmin sitä sensuuria käytetään ilman, että siinä olisi jotain todenmukaisuutta, mutta I don't know. Mut sä Röpönen ois voinut tehdä vaikka niin, että sä nouset siellä sun ihanasta nahkapenkistä, esittelet oman sukupuolelimesi sensuroiduna meille, niin mä voisin sanoa, että mä olisin helvetin tyytyväinen. Ja sit kun sä vielä siinä oikeesti sanot, että sulla on bokserit tossa, niin mäkin voisin yhtä hyvin tehdä samanlaisen videon ja mä laittelin siihen mun pöydän reunalle paskaset bokserit, jopa puhtaat bokserit. Mä sanon, että nää on mun paskaset alusvaatteet ja heitän menemään ja otan vaikka vaan paidan pois ja
kaikkea muuta, koska sä et voi todistaa yhtään mitään sun videolla. Se on niin täyttä kusetusta kuin olla ja voi. Siis me voidaan katsoa ihan nopeasti, miltä tää videon NS-loppu näyttää. Tässä videossa ei tapahdu enää oikeastaan yhtään mitään muuta. Ländetään A-paikkaan B, käydään piilossa, ammutaan ehkä pari kertaa, kuollaan, peli oli siinä. Ei tehty yhtään enempää videolle vaivaa. Niin kuin siis ajatelkaa, tää on sitä kontenttia. Otetaan NS-vaatteet pois, pelataan yksi satunnainen peli ja laitan otsikkoon pelasin alasti, en saanut mitään aikaa, en saanut edes tappoa. Jos olisit röppöinen nähnyt vaivaa sen video, jos olisit pelannut edes yhden toisen pelin, jos olisit saanut edes yhden tapon tai jotain, mutta kun et sä pysty tekemään sitä, koska sä olisit kuollut, sä olisit joutunut kuvaan monta kertaa, sä olisit saanut yhtään tappoa ja sitä videosta ei tullut lähimaallekaan 10 minuuttia, niin kyllä mä ymmärrän. Se pitää olla 10 minuuttia maksimissaan, että sä saat sen kaiken mahdollisen clickbaitin tuolla otsikolla, että mä ymmärrän sen kyllä. Ihan respect, mä ymmärrän ton. Otetaan sitten seuraavana aiheena nämä niin sanotut ja ihana trendaavissa olevat ykkösvideot, eli Fortnite-uutiset, jota mä oikeasti aina mietin, että miten nämä oikeasti päätyy trendaaviin, siis mikä näissä on semmonen asia tai aspekti, joka oikeasti vie ne trendaavien ykköseen. Sitten mä huomasin sen, videoiden laatu on korvattu määrällä. Plus Fortnite-pelikunta on todella pieniä lapsia useimmiten, niin se on todella helppo ottaa joku ulkomaalainen video ja kääntää se suomeksi siinä kahvia juodessa ja olla sille, että tähän oli todella iso vaiva tehdä tämä video ja kuunnella vaan se suoraan läpi ja kirjoittaa ne asiat ylös siihen tietokoneen näytölle ja lukea suoraan siitä ja hakea sitten nämä kuvat jostain netistä ja laittaa siihen. Tässä uutisvideossa puhutaan näistä mahdollisista Suomi-servereistä, jotka saattaa olla tulossa tähän Fortniteen erittäin pikapuoli ihan niin kuin muutaman päivän sisällä. Saattaa olla tulossa näistä vanhoista paikoista takaisin. Kuten varmaan tiedätte, niin tää Tilted Towni meille nyt hiljattain tähän Fortniteen tuli takaisin. Hiljaa nyt saatana! Ja kun me katsotaan nyt esimerkiksi sitä Karke-videota, niin mä haluan kysyä Karkeelta suorasattuna sen asian, mistä sä oot nämä tiedot saanut? Sä oot lyöt tämmösiä tiettyjä kuvia sun videoihin ja kaiken muuta vastaaviin, niin mistä sä oikeesti saat nämä tiedot sun videoille? Koska sun pitäisi olla joku uutisten tuoja YouTubessa, ja yleensä kaikki uutisiin pitäisi olla niin sanotut lähteet, koska tämä on tekijänoikeusrike muun muassa. Sä oot tehnyt tekijänoikeusrikkeitä, kun sä et ole laittanut yhteenkään sun videoiden descriptioniin mitään tietoja, mistä sä oot saanut lähteesi. Jos ei uskalla laittaa edes sitä kyseistä videota, josta nämä tiedot on ottanut, niin sä voit vaikka ihan suoraan sanottuna ottaa Fortnitein kotisivun ja lyödä se sun descriptionin. Sekin on jo jotain, vaikka se ei ole se ihan sama asia, missä sä oot tiedot ottanut, mutta silloin sä olisit tehnyt jotain oikein. Ja kun kaikkiin uutisiin tarvitaan lähteet, niin sulla ei ole yhdessäkään sun videossa lähteitä. Jos sä aiot tehdä näitä videoita kunnolla, niin älä tee ollenkaan. Jos sä et halua niinku oikeesti mitään kunnon sisältöä näyttää kenellekään ja olla oikeesti semmonen lojaali tekijänoikeuksien kanssa, niin oikeesti älä tee edes näitä videoita. Otetaan sitten tämmösenä pienenä kevennyksenä vietään samaan syssyyn meidän ihanan Gargen kanssa tämmönen kanava kuin Pelitoukka ja tämmönen yksi video, johon minä törmäsin, joka mullepa linkattiin aikoinaan, joka on niinku mun mielestä niinku niin bullshit video, ettei mitään järkeä. Videon nimi on Tämä tunnettu striimaaja kuoli Fortnitein takia. Itkunaama, itkunaama. Tosiaan tässä videossa me käsitellään aihetta, että pro player kuoli Fortnitein takia. Ja mitä mä haluan sanoa, se ei ole varma, että onko se nyt Fortnitein takia kuollut, mutta kun viime vuonna oli lokakuussa menossa skirmissit. Me ei keretty kuin 15 sekuntia mennä tätä videota ja tää kusio nytten. Ekanakin, miten toi otsikko liittyy mitenkään tähän videoon? Miten tämä henkilö kuoli Fortnitein takia? Mikä tämä otsikointi on, mitä minulle tässä esitellään, haluaisin kysyä. Tämä tunnettu striimaaja kuoli Fortnitein takia. Ja sit sä sanot, että se ei oo varmaa, että se on kuollut Fortnitein takia. Jos sä et edes pysty valehtelemaan kunnolla ois katsojalla 15 sekunnin kohdalla, sä kuseet sun videon jo otsikoinnin ja sä myönnät, että tää ei pie mitenkään paikkaansa, niin älä tee edes tätä videota. Ja toisena, miksi sunkaan videon descriptionissa ei ole sitä linkkiä, mistä sä oot tämän niin sanotun aiheen kautta tiedon ottanut? Mä haluaisin niin tietää, mistä sä olet tämän niin sanotun kuoleman ottanut esille, ja tämä tapahtumakin on vielä jotenkin niin koomista. Sä oot tehnyt tämän videon 13.6.2019, ja tää uutinen on tullut lokakuun lopussa. Aha,
Viime vitu lokakuun lopussa sä teet niin vanhasta aiheesta videon, kun sä et keksi enää mitään muuta. Sä oot käynyt kaikki Fortnite-videot läpi, niin sun oli pakko saada tästäkin vitun aiheesta video, niinku ei jumalauta. Sitten mä mietin, että onko siellä pelitoukalla oikeesti mitään moraalia, koska se video on oikeesti 10 minuuttia, 4 minuuttia käytetään siihen, että puhutaan omaa paskaa, ja sitten 6 minuuttia, eli yli puolet videosta käytetään siihen, että otetaan striimain highlightteja, ja se video siinä. Ja siinä oli aikoinaan mainoksi, mutta nykyään siinä ei enää oo. Mutta mä oikeesti mietin, että eikö sulla ole yhtään kunnitusta painajaa kohtaan? Niin kuin, miten hitossa sä voit tehdä näin? Mä tiedän, että jotkut pienimmät lapsista teistä nyt tulee tietenkin itkemään, että ei saa puhua näin rumia heistä, koska tämä on niin kamalaa tekstiä. Ei saa sanoa kenestäkään suomitubettajista pahaa. Mut siis oikeesti tämä video, jos joku on niinku ehkä sekaavin mun mielestä tähän mennessä, tai ehkä suomeksi sanottuna alin suoritus koskaan, ainakaan Fortnite-videoissa, tää on ehkä oikeesti kaikista huonoin suomitubessa, koska mä en tiedä, onko tämä video tanssivideo vai huonosti tehty partyvideo. Ihan oikeesti, mä en tiedä kumpi tää niin kuin on. Me puhutaan Nikosta ja Santusta ja heidän tekemästä videosta Fortnite-tanssit IRL Fortnite Suomi. Ja siis ymmärtäkää nyt ekanakin, Fortnite-tanssit ei ole Fortnite-tansseja, vaan ne ovat alkuperäisiä meemibiisejä, niistä tehtyjä tansseja, jotka on Epic Games kyllä aika vitun runsaasti vaan vienyt ja varastanut tekijöiltään. Jotenka mä voidaan sanoa, että tämä video, jota me katsotaan, on SuomiTuben suurin meemi ikinä. Mä sitten subscribe button. Hei, siitä puhe ole. Arvatkaa mitä eilen tapahtui. Bro. Kiitos. Viime videosta juhlittiin, että tuli 19 000 täyteen, niin nyt on 1999. Sitten mennään. Ei voi muuta taas. Kun siis mä en tiedä, mitä vittua tossa just niinku tapahtuu. Molemmat meni ihan apinan paskaksi. Siis tuli 20 000 tilaa täyteen. Aivan mahtava siis. Mahtava, että saatte 20 000 tilaa videolle. Mutta toi oli feikattu. Siis joku varmaan kysyi, miten niinku feikattu. Ja siis toi, nehän just sai 20 000 tilaa täyteen. Niin katsotaan vähän tarkemmin tuota videota. Kun me katsotaan, niin Nikon takana on joku ihan random häiskä ja se lämprää kännykkää. Santtu kääntää kameran pois hänestä päin, ja samalla sekunnilla me nähdään, että hänellä on kännykkä todellakin kädessä, ja samalla sekunnilla myös Niko alkaa huutamaan, että 20 000 tilaa tuli täyteen. Niin miksi musta tuntuu, että tämä kaveri on se, joka antoi heille 20 000 tilaajaa täyteen nauhalle? Mä en sano, että tää on totta, mut mulla on niin vitun iso aavistus sille, että tää tilanne on vittu feikattu. Mut tosiaankin, me ollaan nyt koko päivä tässä siivuttaa asuntoa. Tänään me valmistellaan tupareita varmettelta paikkaa, ja samalla on nyt tällä hetkellä trending semmonen juttu, kun tiettekö Fortnite-peli. Joo, meillä on monta kommenttia tullut, mikä Fortnite. Niin. Mä katson niitä tansseja siinä pelissä, niin mä keksin, että pitäisköhän meidän tehdä ne tanssit oikeassa elämässä, koska me ollaan niin kovia tanssia poikia, minä ja Niko, voi vaan Niko vaan Santu. Kun mä katson tätä videota, niin mulla tuli heti semmonen fiilis, että onko tässä joku semmonen pääpointti, että kun Fortnite on se in-juttu ollut tossa kohtaa, niin tehdään vaan siitä niin vitun helposti oleva video, ja on varmasti moni muukin tehnyt näitä Fortnite-tansseja, kuten esimerkiksi Tikstu, ja se video on mun mielestä ihan oikein tehty. Se on niin kuin, se on oikein. Se ei semmonen sillisalaatti, niin kuin tämä video tulee olemaan. Ja Tikstun videossa sitä Tikstu tanssii koko sen video sen siskon kanssa Fortnite-tansseja. Musta kun me katsotaan näitä Nikon ja Santun tansseja, niin nää on jätetty jotenkin niin ontoksi tämän videon otsikoinnin perusteella. Siis mulla tulee ihan oikeesti, kun mä katsoin tämän videon ensimmäisen kerran ikinä, niin mä ajattelin, että onks mulle niin kuin syötetty ihan vitumonen pajunköysi, vai mitä mulla on tehty. Nää tanssit kestää kirjaimellisesti tämän verran. Yeah.
vihdoin olemme päässeet tanssien päätökseen. Se oli viimeinen tanssi, mutta kiitos teille katsomisesta. Mä siis tiedossa, että hyvin monella teillä on niinku semmonen pieni ymmärtämisen ongelma hyvin todennäköisesti, että ette ymmärrä ihan kaikkea. Mutta jos me mietitään, tää video on 10 minuuttia pitkä, niin kauanko noi Fortnite-tanssit kestää? 52 sekuntia kokonaan kaikki 6 Fortnite-tanssia. Ja silloin me voidaan päästä siihen, että se ei siis ole 1/10 tämän videon pituudesta. Tämä on aika sama vitun asia, jos mä tekisin Matukasta tai Aesosta räntin, mä laitan siihen titleen, otsikkoon ja pikkukuvaan, laitan kaiken mahdollisen, mikä liittyy heihin. Mut sit mä sanon vaan 10 sekunnin, vaikka 50 sekunnin ajan puhu heistä jotain, ja mä alan puhumaan omaa paskaani. Niin ei se teidänkään mielestä varmasti kovin mukavaa katsoa semmoista videota, jossa mä en puhu mitään siihen videoon liittyen. Ja tää on just semmonen asia. Tässä on käytetty niin vähän aikaa sen videon käyttämiseen, että sitä voisi tehdä hyvän. Ja sit mä kysyn vielä ihan oikeastaan, että kuinka monen mielestä tähän videomateriaaliinkin olisi voitu panostaa paljon paremmin. Siis pojilla on varmasti jäänyt niinku paljon kuvamateriaalia sen leikkuupöydälle, mutta ei ole vaan haluttu käyttää sitä, koska olisi tullut ihan fitusti liikaa työtunteja. Ei hitto, olisi joutunut ehkä käyttämään 20 minuuttia lisää mun päivästä, että mä laittaisin ne vitun klipit sinne. Jos tätä videota pitäisi jotenkin yrittää selittää, niin tää yrittää olla kotipileet, mutta pitää saada näyttökertoja, niin laitetaan sinne Fortnite sekaan. Jos Niko ja Santo tolta tehdä jotain edes oikein teidän videon kanssa, niin laittakaa sinne teidän videon edes eteen tai sinne perään sinne otsikkoon, että kotibileet. Että siis jotenkin teidän otsikko liittyisi tähän niinku teidän hommaan tai kotibileen järjestämiseen jotain, koska siis ei noi teidän NS-videon otsikoinitkaan mitään todellakaan huikeita oo. Ne ei oo todellakaan liity mitenkään tähän videoon oikein, siis mä voin sanoa sen suoraan. Niinku oikeesti, jos te olette mennä ihan semmoista aitaan matali, niin edes pyyntäkää se, että olette vähän clickbaitellut tämän videon kanssa. Saittakaa teidän Instagramiin ja Twitteri ja Snapchat, että olette vähän kusettanut jengiä ja muutatte sen videon otsikoinen normaaliksi, niin mä olisin fucking happy. Mut toivottavasti itse tykkäsit videosta. Meikäläinen ei jaksa enää yhtään valittaa näistä vitun helvetin YouTubettajista, koska mulla alkaa kohta tulla jo soija näiden kanssa. Mä olen kohta semmonen vitun läski-ihminen täällä. Mä oon syönyt kaiken mun hien ja mä kuolen tähän, niin mä haluan lopettaa tämän videon nyt. Toivottavasti tykkäsit videosta. Painakaa ihmeessä like, jos tykkäsit. Kerrokaa teidän mielestä, mikä teidän mielestä oli paskin video näistä kaikista videoista, mitä käytiin läpi. Ja laittakaa ihmeessä kanava tilaukseen, jos te vielä tehneet. Ja laittakaa myöskin kavereille linkki, että tulee katsomaan tämän videon tai ylipäätään meikäläisen muut videot. Käy katsomassa meikäläisen sosiaaliset mediat haltuun. Me nähdään seuraavan kerran videon parissa. Ensi kerran videoon. Morjens!